Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen toista jaksoa kahdestaan. Seuraavana aamuna havahduin ajatukseen, että ulkoisesti olin yhä sama minä, eikä mikään ollut muuttunut. Samalla tiesin, että sisälläni tuo tuntematon, itse itsensä nimittänyt kasvain yritti päästä vaikuttamaan sekä fyysiseen että henkiseen terveyteni. Yhtäkkiä ei ollut enää mahdollista mennä minnekään ilman, että tuo kutsumaton vieras sisälläni tuli mukanani. Todellisuudessa olimme todennäköisesti kulkeneet yhdessä jo paljon pidempään, mutta silloin emme vielä tunteneet toisiamme. Huomasin, että olin jotenkin alkanut nähdä ympärilläni olevat ihmiset hieman eri tavalla ja ehkä jopa tuntea heitä toisella tavalla enemmän kuin ennen. Toisinaan mieleeni tuli ajatus, että kun menen jonnekin, kukaan ei tiedä, mitä kannan sisälläni. Samalla tavalla kukaan meistä ei voi tietää, millaisia murheita ihmisillä ympärillämme on. Sillä suurin osa meistä on maailmanmestareita huoliensa piilottamisessa. Eikä kaikkea tarvitsekaan jakaa. Jokainen päättää itse, mitä ja kuinka paljon haluaa maailmalle paljastaa. Minun kohdallani on yleensä ollut niin, että mitä raskaampi minulla on, sitä vähemmän ympärilläni olevat ihmiset sitä huomaavat, koska piilotan tunteni syvälle itseeni. Joskus jopa niin syvälle, etten enää itsekään löytä niitä ja alan uskoa, ettei ongelmaa olekaan. Nyt elämäni täysin uudessa vaiheessa. En toistaiseksi ollut käyttänyt kovin paljon aikaa tilanteen pohtimiseen, mutta jollain tapaa se toi mukanaan uudenlaisen näkemyksen elämästä ja sen merkityksestä. Yllättäen arkiset ongelmat tuntuivat paljon pienemmiltä kuin ennen. Maailma on täynnä kiirettä. Meillä on aina kiire. Olen kuitenkin vasta nyt jälkikäteen ymmärtänyt, että juuri se on elämän paras osa, kun on kiire ja pystyy pysymään sen tahdissa. Kuinka monta kertaa olenkaan huomannut ajattelevani, että olen niin väsynyt ja haluaisin vain olla. Mutta mitä tarkoittaa vain olla? Siitä hetkestä lähtien, kun syöpä tuli elämääni, aloin olla. Aloin olla se, jolle joku muu laati hyvin pitkäksi ajaksi aikataulun ja logistisen suunnitelman. Tietysti olen sydämestäni kiitollinen kaikesta huolenpidosta ja avusta, mutta vielä kiitollisempi olisin, jos tätä pitkää koettelemusta ei olisi tarvinnut kokea ollenkaan. Uuden diagnoosin myötä minut ohjattiin heti ensimmäiseksi magneettikuvaukseen. Se oli minulle täysin uusi kokemus, kuten varmasti myös kaikki tuleva, mikä odotti kiireisen aikataulun mukaisesti. Kaikenlaiset tutkimukset tapahtuivat eri sairaaloissa
koska minut lähetettiin sinne, missä sattui olemaan vapaita aikoja. Minulle oli periaatteessa aivan sama, minne menin tutkimuksiin, ja olin vain kiitollinen siitä, että asiat etenivät nopeasti. Ja taas istuin odotushuoneessa, ja joka kerta, kun joku hoitohenkilökunnasta tuli paikalle, odotin kuulevani nimeni. Ei mennyt kauakaan, kun minut kutsuttiin mukaan, ja sain jälleen vaihtaa päälleni jo hieman tutuksi tulleet sairaalavaatteet. Sairaanhoitaja selitti, miten tutkimus etenisi. Käteni asetettiin kanyyli varjoainetta varten ja vastasin vielä moniin kysymyksiin. Sen jälkeen asettautuin makamaan ja asentoni tehtiin tyynyillä mahdollisimman mukavaksi. Koska huone oli melko viileä, sain myös peiton päälleni ja hoitajat kysyivät usean kertaan varmistakseen, että minulla oli hyvä olla. On uskomatonta, kuinka hyvältä ja turvalliselta tuntui sellainen rauhallinen välittäminen. Magneettikuvauksessa makasin siellä melko ahtassa putkessa, ja vaikka minulla ei ole koskaan ollut ahtaan paikan kammoa, en ollut varma, pitäisikö minun avata silmäni vai ei. Laite jyrisi ja kolisi niin kova, että sen kuuli jopa korvatulppien ja kuulokkeista tulevan musiikin läpi. Kaikesta tästä melusta huolimatta onnistuin torkahtamaan hetkeksi. Olin ilmeisesti nukkunut yöllä liian vähän, päivä oli todella kuuma, ja kun olin kävellyt sairaalaan, ei ollut mikään ihme, että nukahtin hetkeksi, kun minut asetettiin mukavasti tyynyjen väliin. Koko tutkimus kesti noin 40 minuuttia, ja onneksi olin hereillä, kun henkilökunta palasi. Siinä aikana, kun olin siellä hereillä, mieleeni tuli kaikenlaisia hajamielisiä ajatuksia. Nämä ajatukset eivät varsinaisesti alkaneet mistään, eivätkä liittyneet mihinkään tiettyyn tilanteeseen, vaan ne vaan ilmestyivät. Aloin pohtia, kuinka turhan paljon elämässä käytämme energiaa suuttumiseen. Ja vieläpä täysin merkityksettömien asioiden vuoksi. Vaikka emme aina suoraan suuttu, liian usein annamme ärtymyksen vallatta mielemme. Mietin, kuinka turha kaikki se on. Kaikki ne pienet asiat, jotka eivät lopulta muuttaa elämämme sillä hetkellä suuntaan tai toiseen. Nyt kun edessäni oli suuri elämänmuutos, en osannut enkä kokenut tarpeelliseksi käyttää tunteitani sellaisen. Jollain alitajuisella tavalla tunsin, että edessäni oli monia asioita, joiden ei normaalisti pitäisi kuulua arkeen, ja päätin käsitellä niitä vasta sitten, kun ne todella olivat käsillä. Ei ollut mitään järkeä murehtia etukäteen, koska en edes tiennyt, miten ja millä aikataululla elämä tulisi etenemään. Kesäksi minulla ei todellakaan ollut sellaisia suunnitelmia, jotka nyt yllättäen liittyvät tiivisti terveyteen. Minun täytyi vaan sopeutua tähän uuteen suunnitelmaan. Olisi ollut täysin turha ärsyntyä siitä, koska en kuitenkaan voinut muuttaa mitään. Niin moniin asioihin kuluttamme energiamme, mutta ovatko ne aina sen arvoisia? Tämä nopeasti alkanut muutosprosessi oli muistuttanut minua siitä hyvin selvästi. Yllättäen alkanut matka jatkui. Kiitos kun kuuntelit
ja tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa jaksoa.